Medialukutaidot ovat kansalaistaitoja. Ne kuuluvat kaikille riippumatta siitä, minkä ikäinen on, missä asuu tai millainen oma kulttuurinen ja sosioekonominen tausta on. Ihmisten erityisyys ja yksilölliset tarpeet on tärkeää huomioida mediakasvatuksen suunnittelussa ja toteutuksessa. Ihmiset voivat kuulua myös samanaikaisesti erilaisiin ryhmiin. Jotta medialukutaito ei yksipuolistu tai jää liian kapeaksi, tulee mediakasvatuksessa huomioida kattavasti eri näkökulmat. Mediat, sisällöt ja niiden monet merkitykset ihmisille on tärkeää tunnistaa mediakasvatusta suunniteltaessa. On myös hyvä luoda tilaa keskustelulle mediakasvatuksen sisällöistä ja olla avoimia yhteistyölle muiden alojen asiantuntijoiden sekä kansalaisten kanssa. Suomi on maantieteellisesti ja kulttuurisesti mielenkiintoinen maa. Meillä on laaja, suurimmaksi osaksi harvaan asuttu maa, jossa on kahden virallisen kielen lisäksi myös useita muita erityisaseman saaneita kieliä. Mahdollisimman kattava mediakasvatuskenttä on tarpeellinen, jotta eri ihmisryhmät tulee tavoitettua ja myös paikalliset ja alueelliset erityisyydet tulee huomioitua. Verkostoja ja kumppanuuksia on tärkeää kehittää niin oman kunnan tai toimialueen sisällä kuin valtakunnallisestikin. Kattava mediakasvatus huomioi myös saavutettavuuden. Toiminnan tuloksia on hyvä jakaa avoimilla lisensseillä ja suosia materiaaleja, jotka ovat mahdollisimman avoimia ja käytettäviä.